pari kertaa. Oi vittu! Oi saatana! Joo, pois. Hyvä. Hyvä. Vittu, osuin toumis silleen siihen. Vittu jees. Disaploitus. Joo. Tarvitsis korjaa. Korjaapa. Aa. Mitä? Sä oltiin liäkeis. No voi vittu, mikä fail. Aa vittu, havokki yläpuolella, tuhota se. Terve. Kasaka edes. Ah, kiitti vitusti oma tankki. Mä näkin osaa ampua vielä nää tankkeja. Mitä? Tuhosin sen. Hitsi pillillä. Zero ways to die. Noi ilmasta. Oho! Ei vittu, mikä todennäköisyys. Kaksi vihollista. Mä ajattelin, ei vittu, nyt mä ammun jommankumman, niin mä ammun sen oman siitä välistä. Hyppää suoraan tosta tosta. Top! Ei se mennykään. Ei vittu. Ei vittu. Jos säkin, niin mäkin. Yrititkö samaa? Kyllä, kyllä. Kyllä vittu toi äijä hädästä. Mitä vittu ei josta enää mutaan? Nyt mä ammun sen energialaatikon. Ei oteta energiaa. Ja nyt mä tapoin sen. Ai vittu. Sit loppu se. Ei piirrä sydämme. Ja siihen tää kikkeli. Mä kummal puolella sä oot? Hyvä, nätti. Edumia. Loistavaa, se oli hieno. Brazil Storm Jezunga. Jaa, loppu heti. Toinen on tän aidan takaa. Näytä C4. Jaa, vetis Magnumi. Mönkiä tulee tähän. Lipulla. Ammuin kyydistä. Oi! Kapteeni Kenny tipahti sinne. Säijällä on jengiä. Niin on myöskin aalla. Näitä minä tiputtelen ja yksi heittelee miinoja. Ihan edessä joku. Vittu, mä ammun täältä veden. Oi vittu! Ei oo kai se. Joo. Vittu hamaa! Rips. No vittu, mikä granaati heitto! Ah! Ai! Tu nois sun ääniä. No, nyt kato, kun emäntä ei oo kotona. Nyt voi äänellä just. Joku kepuu kottaa! Hei, pelastin sen! Vittu, mikä savior. Oi vittu! Täällä on joku. Oi, like a sir. Mitä helvettiä? Ravi lähtee. Oi vittu! Google Fang! Vittu äijä on hädässä. Vitutto! Taka toinen äijä. Ei ne mua saa. Se seuraa sua. You can't kill me. Ota sitä! Vittu minkä näkös tää on. Osu! Sinne meni. Hyvä. Neljä äijää. Tene pieru, tikidin. Hei! Ehti sinne! Vittu, mikä mulkku. En mä tiedä. Vittu, jäi kikkeli varmaan väliin. Hei! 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 Vittu, luuli, et osu puuhun. Laiva kato, ei vitussa osu muuhun, kun mä kiipeän tänne ylös. Tai sit se on oma. Fuck! Ei vittu! Ei vittu!